Miksi? Arja koriseva. Kova tyttö laulamaan, mutta kuuntele tätä, hyvä poika. Oho! Pojan poika. No? Sinun aarteidesi. Niin? Laina-aika on umpeutunut. Minun aarteet. Minun! Minun aarteet. Hei! Kiukkukauhu, se on se minun vanha Kapteeni kapteeni. Kiukkukauhu teille, hyvä miehistö! Polvistukaa edessäni! Polvistukaa, nyt on tosi kyseessä. Me taistelemme nyt kuolemasta! Nytkö taistellaan? Oho. Missäs minun No oikein? elämästä, taistellaan elämästä! Tehdään chilaa. Ota vähän pois. Selvä vain. Kekko, olen aina luottanut teihin. Kiitos, kiitos. Jaa, no nytkö se on Haluatko sitten? aarteesi takaisin? Haluan aarteeni, kyllä minä nyt, ne vaan minun kavereita, niin kyllä... Ollaan varovaisia, tästä voi tulla hurja taistelu. Minun aarteet pois. Sinä saat taistella tästä aarteesta. Selvä. No niin. Oletko valmis? Mennäänkö kaverit vähän taaksepäin, nimittäin tässä voi tulla... Tässä voi olla ruumiita tai ei! Tästä voi tulla myös lapsia. Kyllä. Jatketaan. Hän pousi miekka. Kokeile sitä lapsentekotekniikkaa sitten. Ai! Olet kehittynyt No miekkailussa. kyllä vähän. Oho. Kiukkukauhu! Kyllä se on vaan vähän taintui nyt onneksi. Ja ei auttanut, ei! Ei auta paljon sanat tässä hommassa. Vai mitä? Harpinaama, No, haluatko sinä lainasi takaisin? minä haluan minun aarteeni itselleni. Sinun pitää uusia ne internetissä. Onko itse? Tule mukaani. Ahaa. Tämä olikin näin helppo asia.